Tänä päivänä presidentti oli lähdössä kävelylle. He eivät arvanneet, että heitä koittaisi elämänsä yllätys. Haha, minä tapan presidentin. Mitä ihmettä? Nyt tulee tämän pahempi osuus. No niin. Voi ei, hän kuoli. Äkkiä, etsikää hänet käsinsä. Ja presidentti oli kuollut. Tuolla hän on, kutsukaa äkkiä lisäyksiköitä. Nyt hänet on tapettu. Hyvä. Kuka ihme täällä ampuu?